Ihan vaan siksi. No moi. Jee, lisää slaita! Kumpaan mennään, mökin vai slaihin? Mä haluan vetää slain. Mutta saa vetää slain, koska mennään kai. No eihän Vittu, mä sammutan valot. En jaksa! Mitä halluu? Täältä pannu! Haluaisitko pimeässä? Onks lapsi? Hän on mun syrjäntyy. Vitu terrorista raskastava! Hoi! Kato mitä niissä päivän lehdissäkin lukee imekkää muna. Imekkää muna? Okei, Mary. Tuo hälytystormi voisi varoittaa Dimitriä keikan aikana. Moi. Niitä on täällä kolme. Ja mä haluan, että sä hoidat ne kaikki. Selvä. Onks Dimitri joku epusensittu artisti? Mary, sä olet ainoa, joka pystyy tähän. Onks Dimitri joku huippusensittu artisti? Joo. Sä vetää kei. Onnea matkaan! Tarvitset sitä! Tuntekaa vihani! But we don't want to feel your... Hei. Angry bird. Tänä jumala! Oi oi! Heitä heitä! Kimi, se on papers. No voi yhäkään. Papereita pystyy nyt rikkomaan metallia. Voi no. Saatan, herra, sitä on mitään. Tule tänne, loseri. Se heittelee sua kiviä. Boom, jee, lähdetään. Boom, shakalaka. Boom, shakalaka. Boom, shakalaka. Dance. Turpa kiinni ja tee merille poikki. No. You go and make sandwich for Marie. Se on Marie. Miksi niillä on sitten amerikkalaiset nimet, jos ne on ranskalaisia? En mä tiedä, niiden vanhemmat oli ihan vitu idiootti. Kuka jahtaa mua? Nobody. Mitkä koko Ranskan mafia saatan? Juuri näin! Tuolle! Tuolle! Mitä Ventti sano? En mä tiedä. Hyvä. He said, you better run. To Eiffel Tower, wee! We're down to the Eiffel Tower. To the Eiffel Tower, tähän. Ha, tuolla pieni somali. Ok. Voi saatana. Se nyt toimi näin idiootti. Oho, ja. Ja mennyt ihan niinku videokannessa. No ei. Mitä vittua? Eiks mä pitäis tällaista kuplaa heittää sillä tavalla? Tuolla vesilintaa. Käytä newspaper. Pöyhi pörsee sitä! Jee, nörki pystyy. Mä menen niinku 3 minuuttia. Jokka pääsee kuntoon. Mä menen siinä meni vittu 6 prosessa. Nice. Päästäkää mut kotiin. Päästäkää mut kotiin uudelleen. Laittakaa mun pää, jos on vettä. Mitä? Just siitä. Olisiko mä syönyt Pokemon nudelita? Mitä vittua Pokemon nudelita? Oletko seurannut seurissua? En ole. Mä sen söi Pokemon nudeleita. Mitä? Olis on hyviä, ei. No en minä tiedä. Kana oli ihan perus nudeleita, päätti, että siinä oli Pokemonin sekoitettu joukko. Ja sit siinä mukana tarve. Jep. Now it's time to for Slyo. No kato jätkä. Eikö mä sä ite liikkuu sinne häh? Mitä? Eikö mä sä ite liikkuu sinne häh? Onko tää älkäs mun viikkorahas? Meidän pitäis saada viikkorahaa. Ois paljon helpompaa. Mitä vittua, saatais ehkä 2 euroa vittua? 5 euroa vähintään. Voi vittu, sinä ees on 5 eurosta. Sit jos kuukaudessa niinku niiden viikkoomassa 20, niin mä saisin sulle lastattua kaikki lahjat, mitkä mun täytyy. Oh, johti! Sinäkin sinä vetä vihreäsi. Käy kysy sä sille viikkorahaa? Enkä. Käy nyt kysyy! Käy
Käy. Eikä pitää puhua politiikasta eikä viikkokaudesta. Ei mistä siitä on Soinista nyt puhuttu täällä. Ja sen... Poliittisesta politiikasta. Ei vittu mit. Olkaa hyvä. Suoristaa se. No vittu ei nouse. No vittu ei nouse. Okei, Sly. Oksli. On kytketty painokoneen alueelle. Mitä nyt? Mutta ensin sun pitää laittaa jakaja noihin kohden valoihin. Du moste. Sorry, Bentley. Tuulettimilla ei voi kävellä, ne pyörii liian Pardon, Bentley. Ei, niin on voi. Minun tarvii olla mikä liito ylimpyysikö sen jälkeen. No, Sly ja päässyt jos ykkösluokkaan, niin... Ket se usein päivä. Erikassa vaan niitä sitä iskua. Kuulostaa laiselta! Mikä on laista? Mä en osaa ketä tehdä mitään mua. Älä tapa mua! Gimme your wallet! No kannan tiedä, ei sun tarvii selittää. No kyllä se on pakko. En ole tyhmä. En ole kaltaisesi. Apua! Apua näitä kontrolleja. Seis! Vittu! Mitä? Paska huuli heittää. Minulla ei ole paska huuli heittää. No onks? Yritin mitä mä tuolla joku homma jolla jotain. Juhu. Joo, onko vaikka nyt pysymistä läpi? Menkää pystyväin. Näette bäng bäng bäng, tekee sit onneton. Pölläsin aivan jos. Liikkus nyt. Oraimakkatsu. Jopa. Mä menen tänne koliseihin. Kuritsa. Marko. Jump. Miksi tässä katsoo tätä elosua, jos mies näe mitään? Voi kuvitella siihen jotain. Niin. Katsoo siihen vuoden salkkaan. Se katsoo Siberia lumimyrskyä. Snowstorm in Siberia. Kumpaan suuntaan sekä... kuole! Hyvä, kuole. Wii! Tuulet timenä näin. Mä kanssa lyppy eläineksi. Oho. Se on jo eläin. Se on pitun mutantti. Teenage Mutant Ninja Raccoon. Apua. Ai, ai. Apua, herrinnalla. Aaaaah! Ik. Ne jousut pöydän alle. No varmaan! Imekää kurs. Herra Jumala! Vittu juokse sinne tuli seinän taakse. Jesus! Jumetään ei pääse sitten jonkun verhon läpi. Apua! Kamera toimii. Näin se pitää olla sehän helvet, niin kuin ei tarvii. Mä oot vielä ylös, mun kaksos! Well. I better run. Persin nyt. Mä kestän. Mä istun sit tähän savalle. Lalalalalalalala. Olen sleepy gecko tyyppi. Pus. Mitä vittu? Sikapani kettuu. Korma ei vittu. Älä sano sitä! Ja mun paista lättuu. Apuasahma tulee tänne. Eikä tule mitun idiot. Mä kyllä tulee senkin silli. No aaaaaa! Vittu sä oot paska. Ei vaan mä oon liian hyvä tähän, voi persa. Karkuun! Leave Britney alone. I'm Britney. Tää tulee tuu paskin jakso ikinä. Ja tuu. No. Mihin ne meni? No vittu varmaan panemaan toisiaan, en minä tiedä. No kyllä se niin pitää. Juks. Sä voit juosta kyllä. En uskalla.
Herra Jumala. Tällä esimerkiksi on persuksi. No kai kun se on persen magneetti. Nyt hidasta tuulettimia ohjauspaneelilla. No sinä sun, sinä. Yeah, I did it. I did it. We did it. Tää on nyt hyvin mennyt. Tuulettimet taisivat pysähtyä. Käytä niitä noustaksesi kynttelikön päälle. Kyllä mä voin nousta. Mikä kynttelikkö? No kynttelikkö, etkö sä tiedä ne oikeinkö? Kyllä mä tiedän. Sinne kyllä kynttilöitä, mutta... Toi on vitun jalapeus. Jalapeus? En minä tiedä. Mikä tän nimi? Katton kruunu. Mistä vitusta sä revit jalopeuran? No kun Mikael on yhdellä ihan vitu idiotti. Kuka on idiotti? Mikael. Kodan. Ja kukaan ei ihmettele, että mistä toi tu tulee. Eiköhän se siitä! Painokonehuoneen suojaukset on sammutettu! Panokoneen. Pum. Okei, kamut! Palikat on paikoillaan! Operaatio. Aika toteuttaa iso keikka! Ensin Murray auttaa mua murtautumaan vesitorniin! Sieltä mä pystyn sammuttamaan aukion lähteen! Dimitri lähettää varmana korjaajan paikalle! Sly! Sitten sä näpistät huoltoauton avaimet siltä häiskältä ja annatte mulle ja Murraylle! Me varastetaan rekka, kun sä kiipeät työkerron riikinkukkokyltille. Kun sä olet asemissa, Murray ampuu auton vinssin sulle ja me vedetään se kyltti alas. Jos mun laskuni pitävät kutinsa, se repii aukon painokone huoneeseen. Sly painuu sisään, vie Clockworkin pyrstösulat ja me otetaan livohkat. Tratanko me operatio? Häp? Pelataanko me operaatio? Seuraavassa jaksossa. No miksi, kun se on mennyt vaan vasta 12 minuutia? No vittu. Mä haluan sen erillisen jakson. No ei nyt sentään. Et sä oot enää mulle menettävä. Kyllä. Ettei sitä mulle.